niin, siitä lähtee Rajamäen lenkki. Mä luulen, että mä oon pyörin noit hyviä pätkiä, mitä haluan oppia. Et nyt ei oo mitään niinku rengasreittiä. Käydään vaan ajaa, et tullut viikkoa käyty ajaan. Joo, plus 12 ja aurinkoa, mut kuitenkin on tätä varjoa, niin ei oikein tiedä mitä sitä laittais päälle. Niin tää oli niinku repus valmiin tää takki ja sit mä otin kevyesti paksumman takin, mikä kuitenkin lävistää tuulta tosi paljon, mutta vaihoin sitten tähän vielä. Joo, pyörii vähän tätä Käpylännummeen sivureittejä. Lähteekö se? Tosta. Okei, no tää olikin aika selkeä. On tää kyllä niinku yllättävät kosteet täällä varjossa. Vai meniks mä yli jo? Okei, on tossa nyt toinen. Vasta tän tästä. Joo, kiva polkea. Kun polkimet ei kuoli maata kun kääntyy. Luulisin, että tää menee siihen alkuun. Ettei kerkeä kattoo karttaa, niin ei oo ihan varma. Joo. Siihen se taisi tullakin justiinsa. Mä ajattelin, että tää menee tonne ylös. Mä vaan kierskin tuo puu. Aina tosta pääsee ylös. Okei, tää on nyt se evokki. Menikö se tonne? Eikö niin, se kääntyy jo tästä ylös. No joo, mutta ei mä kyllä tätä halua ajaa. Joo, on se vaikea kyllä se ylös nousu, että siitä pitäisi tietää joku linja, että sen pystyy tulemaan vauhdilla. Joo, tää tuli tänne alas. Mä nyt tätä ikinä ylös. Vois kokeilla. Okei, no tää vaikuttaa ihan mahdottomalta. Ei vittu. Joo, piti mennä tonne vasemmalle. Lähti vaan heittää tonne oikein. Vittu. Lähti keule. Joo, on toi niinku varmaan vaikein nousu mitä täältä tulee mieleen. Se on on se kuivana mentävissä. On se ehkä nytkin mennyt, mutta lähti vaan sinne oikealle. Ois se pito saattanut just riittää.
Tää on kyllä aika paskaa. No tää on kyllä nyt hyvässä kunnossa. Tosin mä nyt en oo ihan varma, että mikä tää on, mutta ei oo noita puita tiellä. Ei. Niin tää on ihan eri polkukin. Joo, no. Mä luulin, että nää niinku erkanee. Kun tää on taas tää treijampi ongelma. Kun nuo keltaiset polut on valkoisella taustalla, niin ei nyt oikein niinku meinaa erottaa. Niin tää piti ajaa. Joo. Joo, lähti tuossa murskeltu etupyörän alta. Cliplessit on niinku paremmat. Mut sitten turvallisuuden kannalta niin toiko lähteis lähtee tuo jalka heti irti, niin tommosessa tilanteessa just hitaassa teknisessä ajamisessa yleensä, niin kun ei tiedä milloin lipsahtaa, niin sen takia en oo Cliplessä ei vaihtanut. Tuossa näyttää keltaiselle. Joo. Joo, kiitti. Tästä meni tää. Oliko se tää? Joo, noin. Näkee selvästi, että on liukas. Se meni jostain tosta kivikasan päältä. Joo, se varmaan kääntyi tossa vasemmalla.
Joo. Ja sitten joo, tästä suoraan. Joo, tiukkia mutkia. Tässä on mitään kinikkansa. Toivottavasti ei vissiin jatkunut. Tää on oikein vaikea penkki ylhäällä noin hitaan vauhin jarrutuskäännökset. Pitäis työntää toi paino niin eteen sieltä jarrutuksen jälkeen, niin se pitää olla aika aktiivinen, että se ei niinku vaistomaisesti tapahdu. Muutenkin täällä pyörällä kun on endurogeometria, niin vittu ois voinut kyllä suoraan tosta. Niin kyllä tätä niinku saa oikeesti työntää noihin nopeisiin käännöksiin, kun esimerkiksi luomupyörällä, niin ei siinä oo mitään niinku vastusta, että se kääntyy niinku välittömästi puolet puolelle. Ei siinä oo ikinä tarvinnut edes miettiä, että niinku kääntymisessä pitäisi ennakoida jotain. Sitten Kubessa, kun siinä on se 750 akku, niin siinä on niin sitä massaa aika ylhäällä, niin vaikka siinä on 65 ohjauskulma ja lyhyt taka-akseli ja pieni runko, niin se massa kuitenkin hidastaa sitä puolet kääntymistä. No sit tässä on sitä massaa ja sit se löysempi ja pidempi geometria, vaikka tääkin on mulle niinku erittäin pieni runko. Et tää on siis aivan rajoilla, et mä oon se 181,5 ja tää on M-runko, et mun mielestä tässä oli isoin suositeltu kokoinen oli 177 senttimetriä. Kyllä mulla on toi satula on niinku ihan takana. Ja piti laittaa vielä pidempi stemmi kanssa. Joo, tässä ei oikeastaan oo mitään suunnitelmaa, että mä halusin vaan pyöriä täällä, kun on niin kiva ajaa tätä. Mikä tää on tää Heruse alapuoli. Painot on tehty noin rengasreittejä, niin ei oo tullut harrastettua enää semmoista edestakas pyörimistä. Normaalit pyörät yleensä enemmän niinku jää siihen yhteen paikkaan. Ei ole niin paljon siirtymiä. Sähköllä on just se ilo, kun pystyy vaan menee matkustaa. Siirtymät ei maksa mitään. Ne on itse asiassa niinku mukavia, et ei jaksa koko ajan ajaa trailiä. Saa vähän levätä selkä ja kädet välillä. Joo, katoin ton kadenssin, niin kyllä se oli se 80, mistä tää vääntää koviten. Kun mä ajattelin, että tää vääntää aika alhaisella kadenssilla, mut no se on kun 80 on mulle alhainen kadenssi, niin 30 kadenssi. Nyt loppuu. No niin, eipä pääse mistään. Joo.
vedetään vielä tää. Mä nyt en tiedä mihin mun piti tulla. Pieni permi. Päivetään. Tästä olisi mennyt vasemmalla. Okei, no ei tää kyllä olekaan niin laaja. No vois vetää tuo kiekkakuopan tosta. Näyttää kyllä liian jyrkältä. Joku muu kanssa slipannut samassa kohdassa. Yeah. Joo, mä jätin ton varaankuautoon. Mä ajattelin, että sitä ei tarvii, mutta tietysti ei tullut mieleen. Tässä loppuu tää savustus varmaan siinä 3.20. En nyt tiedä kummassa. Niin kyllä tää on jo niinku 50 ja kyllä tässä niinku tekis mieli vielä ajaa, niin tai käy hakea se tuolta autolta. Joo, tässä oli tää tiukka käännös. Tässä oli tää alamäki. Ai saatana. Mä mietinkin, että tuleeko tässä joku tiukka. Kyllä sieltä tuli. Okei, oliks tässä sit se nousu? Tääkin oli kyllä löysää hiekkaa. Tässä oli tää oikein. Joo, perkele. Ei nähnyt mitään tossa kääntyessä, kun aurinko paistoi suoraan silmiin. Onko se tästä alas? Pivotti. Se olisi vissiin mennyt tuonne vasemmalle, mutta jaksan nyt ajaa tätä hiekkatietä.
Ihan ok. Ei oo. No niin, tänne. Tää oli aika paska sivu. Joo, mä en tiedä. Osaan nyt arvioida, onko näissä 80 enää varmaan 100 käyttökertaa on, mutta alkaa kulua aika kuoppaa tohon. Kyllä nää varmaan niinku just se 150 kertaa kestää ja sitten alkaa olla pohjat loppu. Joo, jos olisi akku riittänyt, niin jos olisi ottanut ton lisäakun, niin oisin mä varmaan kierinyt sit sää herusis vaan, mutta käydään nyt kiertää toi sääksi, kun tultiin takas parkkikselle. Joo, kyllä se aika nopeasti viilenee, vaikka aurinko paistaa vielä. Vaihoita lievästi paksumman takia. Kyllä tääkin niinku tää on siitä hyvä ja huono, että tää niinku päästään lähes kaiken tuulen suoraan läpi. Meneekö se nyt tänne? Joo. Minusta tää on näin umpeen kasvaneen näköinen. Ajattelin, että tää on ihan niinku... Okei, ehkä se tulikin tuolta jo. Joo, tää oli kyllä huono idea, kun tää nyt meni vähän tämmöisessä gravel-ajamiseksi, kun pitää koko ajan niinku olla off-moodissa, että tuo akku latautuu, niin jos voin melkein jättää vaan vetämättä. Joo. Ajattelin kokeilla just, että miten se tuntuu ilman lisäakkua. On se tuohon hyppäämiseen vähän vaikutusta, että vaikka se on vaan 2 kiloa tähän pyörä painoon 25 kiloa, niin se on kuitenkin semmonen piste, että kaikki lisäpaino niin alkaa tuntua.
putkissa, niin siinä jossain keskellä niin ei oikein saanut nojattua tarpeeksi. Se on jotenkin hankala aina lähtee istualtaan kääntää noita nopeet mutkia. Se on se vasen. Joo, ei pysty enää pysähtyä, kun menee kaikki ihan huuruun. No ei tässä kyllä ollut näkynyt mitään polkua. Tuossa mennyt. Joo, no tähän mä tulin joka tapauksessa, tätä mä yritin välttää. Joo, no tää on ainakin se mitä tullut ajettua. En tiedä mikä tuolla oikealle menevä olisi ollut. Kaatunut eteen. Se pääsi niin alhaisiin lukemiin se akku. Niin jatkuvasti yrittää vaan pitää sitä tuossa 30 yläpuolella. Ei tässä niinku saa sille päästeltyä, niin ei tässä oikein mitään järkeä. Se on jo ongelma, että pitäis venaa niin perkeleen kauan tuoda lisäakkua, että se on myöhäistä tässä vaiheessa. Enkä ihme, että se meni ohi, kun se kääntyi just noita kiviä. Okei, no ei nää kyllä hirveen naatan, on siinä kivipätkit. Oho, vittu mä en ois lähteä. Siinä oli vaan pieni juuri, mutta sen verran kosteita, että on vaan liukas. Joo, no tää oli vaan tämmönen pieni väliveto sitten tästä. Joo, tässä on hyppyri 2. Hyppyri! Siihen oli mun mielestä kyllä tuotu niinku uutta hiekkaa, ettei se mun mielestä kesän noin iso ollut. Täällä on tehty leikkuut. Joo, tää se on. Niin, ja se piti mennä tuonne vasemmalle ylös. Tää oli vissiin aika paska ura. Muistaakseni tässä oli vaikea polkea tosta
verkkoaidan vieressä. Tää pätkä. Ehkä voin ottaa ton vasuri. No ei tää nyt ollutkaan paha. Joo, se on vaan toi normilokari, niin lentää hiekkaa ihan jatkuvasti. Joo, no se oli siinä tää olikin nyt vähän antikliimaksi tää Säksin kierto, että toi oli niin hyvä fiilis tossa Herusen ekalla kiepillä, mutta joo, on se kevyempi hyppää ilman akkua. Mutta kun tässä alkaa olla tää +10, niin kyllä se laskee sitä kantamaan, niin ei sitä akkua ole mitään järkeä jättää. Aina kuitenkin halusit vetää. Joo, se oli semmonen perus Rajamäki. Yeah.